Niitä. Siellä on tänään uusi hampapasta. Kersi ja Pola näitä. Jaa. Ne on väga hea tuotteet. Terve meidän perheen kasuttat niitä. Niin. Kastele. Saat, kastelin. Lehmäfesti vä? Mis lehmäk on? Mis sä arvat? Maasikas vä? No, mis lehmäkäs se on? Maika. Maasikka vä? Mä hakkaan pesäämään siis parannikult. Vaatka siia. Ruhuru, vaatka tästä siirrepesä vammat. Näitä mulle ennast. Kerä siia puolelle. Väga tubli. Ja siis pärast vaatame, kuidas sa nad on paik pesnud. Vaata siia. Näitä vambaid. Oi, kui puhtad. Näitä edesti keera siia. Näitä kui valged puhtad. Kus näitä, mis meil on nyt täna? Rühmast on kiiresti suur. Rühmast on kiiresti. Näitä. Meil on sinine. Näitä. Nii. Pään suhu. No. Näitä siihen ennast kerran. Näitä vaan. Tee se lahti. Oh my god. Miks sa selle välja kõik sulid? Sa pidid närima hoidmastu suust. Näitä vaan päit nüüd. Näitä. Näitä, oota. Need kohad, kust on siin. Oota, ära keera ära. Näitä siia. Need kohad, kust on sinine. Igeme piiri juurest. On järelikult kehvasti, näiteks see hammas, tee see veel suraa. Aha. Näiteks see hammas on siin halvasti pestud. Vaata, kuidas see on, näita need ülemisi. Plekid on peal. Oota, ja vaatame näin. Ja piirtas ka. Näita siia. Näita veel. Ja nyt paputa rasu. Ja veel tabletti on rupaa. No sit nyt. Joo, mutta mä olin. Ja pärästä paputa. No pärästä, sä voit ihan varjat yleensä sitä. Tätä on paljon niitä ylää. Kas huulet täällä on ka pisikko? Ja kiitä vielä ka. Näitä kieltä. Ota kiire siihen puolelle. Jumala kieli. Pesän eroon.
Näitte niitä vaan hampaita, puhtaita hampaita. Tää kaatuu. Märjä rajisi suittaa. Mun näkin tuli kiinni tuos. Oli kiinni näitä tuos. Vaakunani. Oh my god, tämä! Sulla on kaa isee, missä mulla näitä? Sulla on kaa! No emme olisikaan hakkaat sisään elikulta mammait. Sun on verruhkaan kuin minulle. Kas emme pisiä mammaiti lysti? Ei, sinne triiput on lillaat, jotka vielä mustat. Niin. A kelt näitä? Kel on sulka sinine. Kas mä penuun estiä säällä? Jää. Okei. Okay. Kelt ja hampait. Kas enuun estiä? Ikään mikkaa korona. Ikään mikkaa, jää. No niin, emme pesi uudesti hommat, vaatte nyt. Kites niin tän? Nyt on jopa valkea. Okei. Okay. Siinä on natuka keel. On keel, eli kallilla jo. Näet, siinä on keel.